Joo, paljon hienoja hetkiä ja hyvää lätkää, hyviä matseja, mutta ennen kaikkea aivan helvetin hyvä fiilis Nordicsella, kiitos. Mutta hopea, niitä ei lasketa. Näin se menee, askel eteenpäin, mutta ei vielä riitä, me tiedetään se, mutta kauden 2016-2017 joukkueen rakentaminen on tällä hetkellä käynnissä. Minkälaista joukkuetta Helsingissä mykataan ja missä vaiheessa rakennustyö tällä hetkellä on? Se teema on sama kuin tähänkin saatetaan tänä vuonna, että nopeus, taito ja ennen kaikkea kovuutta, niin se on se kompo, mitä rakennetaan ja missä vaiheessa me ollaan, niin me ollaan kyllä erittäin hyvässä vaiheessa. Tänään julkistettiin jatkosopimuksia. Ei riitä, mä tiedän. Mutta jos me katsotaan meidän koko jengin tämänhetkistä tilannetta, tämänhetkistä rosteria ja sopimustilannetta, ei oo vai? No ei sitten, mutta joka tapauksessa niin se on tänään julkistettu meidän nettisivulla ja niin kuin kaikki näkee, meillä on erittäin vahva runkoenskauden. Ja meillä on viimeistelyvaiheessa muutama hyvä sopimus, hyviä uusia pelaajia tulossa. Ei ikinä kyllä tänään niitä päästä, mutta varmaan viikon kahden sisällä. Aika rankkaa! Mutta se kuuluu mun duuni, että antaa tulla vaan syttiin kun on aihe. Saattaa tulla vielä pitkä risteily. Hei, kuusi jatkosopimusta kuitenkin tänään. Ota ihan lyhyesti kiinni siitä, minkälaisia äijä saatiin, tuttuja äijä. No joo, tuttuja äijä, tärkeitä pelaajia meille. Corey, Jasse, kumppani. On todella tärkeitä jätkiä meille. Mutta niin kuin mä sanoin, niin ikävä kyllä tänään ei päästä julkistamaan mitään uutta. Paitsi, haluut sä... Otetaan tässä vielä tämän hetken IFK-sopimustilanne ennen kuin päästään pudottaa yksi pommi teille. Mutta katsotaan tosta vielä tällä hetkellä mikä on IFK tämänhetkinen rosteri. Saadaan varmasti slaidi tonne kun Naudataan nyt tekniikkaa ja fuda. Yläparvella ollaan ilmeisesti gin tonikin kimpussa siellä. Mutta eiköhän me nyt päästetä fanit piilosta. Meillä on yksi ylläri teille. Jankta spiikkaa jätkä sisään. Hyvä yleisö IFK:ssa ensi kaudella! Kuunnellaan